Esittelenpä teille tässä hieman näitä kivimaalauksia. Niin tällainen aihe löytyy ainakin suomalaisista muinaisista kivimaalauksista. Hirvi. Tähän oli mulla ihan vähän mallikin, mutta kyllä se jostain muualtakin sitten se aihe valkeni. Semmoinen. Sitten tässä on tämmönen ketun poikainen ja emo. Ne pötköttelee tuommoisten kivien tämmättäilyn päällä. Vähän aran näköisenä tuo poikainen, mutta kyllä se siitä rohkistuu. Emokin on jo aika rohkea. Sitten on tämä tuttu Black Cat. Tämä on semmoinen, että tämän ei soisi putoavan varpaalle, niin kuin se on joskus pudonnut itselleen taiteilijalle. Ja sitten tämä melkein lempparini, eli nukkuva lunni. Sen kiven malli, kun se löysi, niin oli niin lunnin näköinen, että se oli pakko tehdä lunniksi, vaikka se löytyi suomalaiselta sorakuopalta. Sitten tällä on vähän synkempi merkitys minun menneisyydestäni. Uhrihärkä, joka vuotaa verta. Se on antanut itsensä uhriksi, tai siitä on tehty uhri, ja se on uhrina silmät auki. Tätä en voi oikeastaan enemmän avata, mutta joku ehkä tietääkin sen historiaa. Että tällaisia aiheita ja olentoja, eläimiä löytyy kivistä. Kiitos kun